Maanantai aamu 5.30 ja kohti lentokenttä. Autoparkki. No niin, päästiin turvatarkastuksesta läpi ja mä jouduin erikoistutkimuksiin tutkimuksiin siellä ja sain huomautuksen, että oli housuhalko auki, niin sanoin, että pistä kiinni, että pistetäänpä kiinni. Auto saatiin alle pientä seikkailua. Onhan tämä meilläkin tuntuu olevan tämä lentokenttähomma ja sitten vielä mulla ei nettipailan ja saanut sähköposti auki, niin ei saatu auton varasta heti katsottua, että meni vähän säätämistään, oli siinä. Ja auto on nyt alle ja lähdetään Loosanen kautta majapaikkaan Leppäveret kylään. Lähdettiin Loosanen syömään. Kiitos tätä Kuusa. Suomi-poika jonottelee tavaran tarkistuksia. Ei ole ihan sveitsiläinen ihan niin kellon tarkka, kun kello 16 alkoi varustetarkastus, niin ne oli GPS oli vielä tulematta. Ja niitä on nyt odoteltiin tuossa, mutta jono nyt lähti sitten liikkumaan. Tuossa kisaa aamuja. 3.30. Kello soimassa toi huonekaveri oli laittanut 2.30 kello sitten soimaan, että on hyvissä ajoin. Herätys oli semmonen 4 tuntia unta. Welcome you all and please I want a big applause for all your other team of the organization. Kohta mennään. Puoli tuntia tultu. Heti oli tommonen kiva nousu ja sitten täällä pojat on pissille ja joo, sit lähdet tämmönen alamäkeen. Kärki mennään jossakin tuolla jo, kaukana ollaan jäljessä. Mutsaa jo täällä sateessa vettä menemme. Eka 11 kilsaa täynnä, 1,5 tuntia. On ollut ihan juostava tää alku loppupelis. Meidän vesisade. Vitamiini hakkeet tuot evästä ja joku 13 kilsaa tultiin ekaa huolta ja katsotaan miten käy tässä hommassa. Mika tulee tuolta jostakin pienenä, näkin on tuolta alalta ja tää on tämmöset pirunkuru pyhällä niin kuin ylläksellä niin kertaa 10. Happi loppu. En tiedä, varmaan ollaan kohta 2600-2800.